Tämä ViiniTV, viinikulttuurin vastine, häntäluun, vilkkuluomen sekä umpilisäkkeen yhdistelmälle. Menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo, Kumiankka Chansis sekä Sirkku Sireen, joka on nyt jossain Ai saatana! Hyvä, tervetuloa. Kiitos. Käytitkö paperia, pesitkö kädet? Mitäs tykkäsit tästä mun entreestä? Mä oon harjoitellut tätä koko viime viikon. Aika lennokas, mutta älä jätä päivätyötä tässä viinillä. Alright. Jätä Kung Fu Pandoille. Huija! Ootsä muuten nähnyt sen leffa? Kung Fu Panda. En ole. Suosittelen lämpimästi. Yksi parhaista leffoista ever. Sitten kun mulla on sun ikäisiä lapsia, niin mä voin harkita. Hyvä. Siinä on semmonen tarina, joka on vähän niin kuin ViiniTVn tarina. Että me ollaan semmosia läskiä pandoja, mutta me haluttaisiin tietää, että sä potkii pyllyyn, mutta et sä ihan kyetä. Ei lähelläkään. Mutta katso, se on tosta kiinni. Se on täällä. Kaikki täällä. Okei, okay, se oli tämmöistä Bruce Lee-tasosta itämaista filosofiaa. Jatketaan kuitenkin Alkon perusvalikoiman läpijuomista ja otetaan tällä kertaa käsittelyyn italialainen viini Canada di Sardegna Meloni, eli tulee Sardinian saarelta. Okay. Ja mitä mulla nyt on kokemuksia sardinialaisista vinkuista, niin musta ne on ollut yleisesti ottaen aika rustiikkisia. Okei, okay, kiva. Onks tää rustiikkinen tarkoittaa maalaismaista, mikä yleisesti ottaa vähän semmonen niinku, onks se hyvä vai huono homma. Katsotaan minkälainen tää. Mistä tää nimi tulee, onks tää kanadalaisten tekemä viini? Cannonau. Joo. Tarkoittaako se mitään, mutta väittää, että se olisi vähän sama kuin Grenache. Alright. Mutta en tiedä. Onko Sardinia sama kuin kauneuden saari, tämä Ili de Buteux? Me himaa, me takas sinne vessaan. Mä mietin, eikö mun mielestä sillä on toinenkin nimi täällä kyseessä saarella. En tiedä, ehkä ei. Mutta tämä pitäisi olla luomuviini. 2007 lähtee noin kyvä hintaan. Pannaan testi. Aika pippurinen. Joo. Tällaista valkopippuria ja jotain tommoista niinku kivaa punaista hedelmäiset. Ai joo! Onks se niinku asiantuntija? silloin kun lyö tyhjää, niin silloin puhutaan jotain punaisista marjoista. Maistaatko? Ihan kiva. Vittu mun aatamiomena meni pois sieltä. Se on hyvä merkki viinille, jos aatamiomena meni pois sieltä. Ikinä päästäkö meitä suoraan lähetykseen. Ei. Niin sano nyt jotain mielipiteitä, sä oot siinä tuppisuuna ja juot vaan toista viinit. Keskitäyteläinen, mä olisin ehkä oottanut jotain robustimpaa, täyteläisempää settiä, jopa jotain rusina-aromeihin vivahtavampaa, mutta se on yllättävän tämmönen raikas hedelmä, kevyt keskitäyteläinen akselilta, medium plus. Medium plus plus. Tosiaan ei ole mitään auringon korventavia makuja, vaan aika tämmönen kiva freesi, napakka keskitäytyllinen paketti, niin kuin Ilkka sanoi. Pakko ottaa tämmönen typerä vertaus taas, mistä tulee neppariin, mutta ehkä jonnekin niin Barberan suuntaan menisi mun henkisessä puntarissani, että samanlainen ruoka yhdistettävä. Onko sulla mitään? Oletko sä käynyt ikinä kyseisessä paikassa? Tiedätkö, minkälainen ilmasto? Onko se niin kuumempi, kylmempi kuin Italian manner? Mä en osaa yhtään sanoa. Siis mulla ei oikeesti aavistustakaan. Se on joku on käynyt, pistäkää kommenttia. Kuulemma karu ja kaunis, mutta siihen se nyt jää. Kaunauden saari. Ili de Buteux. Pannaanko peukut? Pannaan. Paljon täällä hintaa. Joku kyvä. Toivottavasti saitte nyt ihan vitusti informaatiota Sardiniasta, koska sitähän me lähdettiin nyt toimittamaan. Onko se samat kuin ne kalat? Musta tuntuu, että me ei nyt annettu yhtään Sardinit. Mitään. mä tiedän, että mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, että mä pettyin, koska se alkukuva, mikä mulla oli päässä, niin ei ollut kovin hyvä lähtöjäänkään. Niin tämä on jotenkin tosi kevyt. Mä vähän jännittää, että onko niinku, se yleensäkin tämmöistä nämä viinit sieltä vai onko tämä joku poikkeus vai? Kyllä tämä yleisesti ottaa vähän tämä style tämmöinen. Tämmöinen just sillä tavalla, että aina kun joku on kevyt, niin mä oon heti ihan fiiliksissä. Jes, kevyttä punaviiniä. Ja Ilkka on taas vähän se, että ei vähän hailakkaa, saisi vähän enemmän olla munaa. Koska Ilkka leistää omasta takaa. Niin mutta mun pitää sanoa, että mä pelkäsin, että tässä on rustikkinen ja vähän funkin tuoksun, että tässä olisi vähän jotain lehmän takapuolta, mutta sitä tässä ei kyllä ole. Tämä on napakka keskitäyteläinen ruokaviini. Pienen harkinnan jälkeen mä pistän kyllä ylöspäin. Vähän nykis näin, mutta kun ei nyitä, niin mennään pakko heittää sivulle, ei ihan säväyttänyt, ei paha viini ollenkaan, kokeilemisen arvonen, mutta ei. Vähän jäi pienettä. Mä haluaisin kokeilla, onko alkuista tietysti yhtä kuinka paljon siellä on sardinialaisia viinejä? Tämä on varmaan ainoa alkon sardinialainen. Vittu hyvä alko. Way to go.
Olipa tosi asiallista rakentavaa kritiikkiä. Eikö se ollut? Okei, mä oon tunnettu siinä. Älkää ottako tosta spedestä mallia, vaan testatkaa tää viini ja joo, pistäkää vaikka vähäksi aikaa jääkaappiin, yhdistäkää johonkin kanaan tai vasikkaan, kokeilkaa jotain semmoista kombinaatioa. Pitäisi toimia kyllä. Hei, nyt on kevät rupeaa lähestymään tässä, aurinko rupeaa paistaa enemmän, kohta on pääsiäinen, tulee vappuun, pillit ujeltaa. Ja eiköhän riisuuduta. Eiköhän riisuudu tästä, tulee varmaan asiankuuluvaan settiä, pääsiäisviiniä ja vappusettiä ja kaikkea muuta hauskaa. No, pitäkää silmät auki, tulossa on kiva kevät. Yes. Hyvää matskua. Moro.